Mä noustaan ylös ja laustaan tämmönen julistus. Rakas Jeesus, rakas Jeesus, avaan sydämeni sinulle tänään. Avaan sydämeni sinulle tänään. Henkeni, sieluni ja ruumini. Henkeni, sieluni ja ruumini. Koko elämäni. Koko elämäni. Ilmesty minulle tänään. Ilmesty minulle tänään. Kosketa minua tänään. Täytä minua kirkkaudellasi tänään. Kiitos, että sinä parannat minua tänään. Kiitos, että parannat minua tänään. Vapauta minua. Vapauta minua. Täytät ilmestystiedolla. Täytät ilmestystiedolla. Tuot ilmi Jumalan valtakuntaa. Tuot ilmi Jumalan valtakuntaa. Kiitos, että sinä teet tämän. Aamen. Kiitos, että sinä teet tämän. Aamen. Tämän päivän aihe on siis ilmestyksen henki. Mä pyydän, että Pyhänkin avaa meille ilmestyksen hengen, ilmestyksen ja olemuksen ja sen vaikutuksen suunnitelma, mikä Jumalalla on ilmestyksen hengen alueella. Jokainen meistä on jo vastaanottanut ilmestyksen henkeä. Ilmestyksen henki on pyhässä hengessä, mutta mä haluan tuoda esiin sen näkökulman, joka avaa aina uutta Jumalan valtakunnasta, joka aina avaa sulle uuden ratkaisun, uuden tien, uuden ulospääsyn, uuden parantumisen, uuden vapautumisen, uuden kirkkauden, joka tulee ilmestyksen hengen suoran vaikutuksen kautta. Lähtökohtana on tämmöinen tosiasia, että Jeesus voideltuna ihmisen poikana tuli kaatopaikan keskelle taivaasta. Tähän synti pesään maailmaan, jossa ihmiset olivat vieraantuneet Jumalasta ja täysin Jumalan kirkkautta vailla. Miten Jeesuksella voi olla rakkautta, uskoa, iloa, voimaa ja näkyä, julistaa Jumalan valtakuntaa, parantaa sairaita, vapauttaa riivattuja, joita oli kaikkialla ylettömän paljon. Hän yksin edusti hengessään, sielussaan, ilmestyksessään Jumalan kirkkauden näkyä. Mutta koko maailma oli pimeän vallassa. Miten hän voi siis jaksaa tehdä tämän? Miksi hän, tai miten hänellä voi olla rakkautta, uskoa, iloa, voimaa kasvattaa opetuslapsia tämän pimeän kaatopaikan keskellä, kasvattaa heistä hänen seuraajiaan, niin että he tulevat valtamaan samassa kirkkaudessa kuin Jeesus. Mistä tämä voima tuli? Se oli tietenkin pyhästä hengestä. Jeesus pyhän voitelussa säilytti vanhuskauden, rauhan, ilon ja vapauden Jumalan isän yhteydessä tämän kaatopaikan keskellä. Ja Jumala oli siis voidellut Jeesuksen pyhällä hengellä ja voimalla. Ja Jeesus ilmestyksen hengen voimassa näki, mitä hänen tulee tehdä isän kanssa. Ilmestyksen henki näytti hänelle, mitä hänen tulee tehdä isän kanssa. Jumalan uskossa, isän rakkaudessa. Jeesus eli Jumalan isän rakkauden suojassa, huolenpidossa, viisauden vaikutuksessa. Ja tästä kirkkaudesta käsin Jeesus teki sen, mitä isä näytti hänelle. Ja hän ei katsonut kaatopaikalle, vaan katsoi isän suunnitelmaan. Hän näki sen, mitä isä tahtoo hänen tekevän. Ja sen takia Jeesus oli vapaa omista teoistaan. Hän oli vapaa murheistaan. Hän oli vapaa omasta itsestään. Hän oli vapaa olemaan isän rakastettu poika. Ja tämä sama asema. Tämän Jeesus lunasti sinulle, koska sinä olet tullut hänen perillisekseen. Kuinka moni on Jeesuksen perillinen? Sinä olet saanut tämän saman aseman ja nämä oikeudet pyhässä hengessä. Tämä kaikki on valmistettu sinulle. Älä pidä itseäsi minkään matalan perinnön haltijana. Jotkut saa perinnökseen velkaa, mutta Jumala antaa perinnökseen kirkkauden. Ilmestyksen henki liittää sinutkin isän rakkauteen, Jeesukseen, hänen pelastustyöhönsä. Jumalan suunnitelmaan, auktoriteettia voimaan, ilmestyksen henki, pyhän hengen olemus, tuoda ilmestys, avata hengen näköaloja, sielun näköala, avata Jumalan maailmaa, näyttää suunnitelmia, jotka isällä on. Ja nyt kannattaa muistaa tämä, että ilmestyksen henki edustaa Jumalan täyttä auktoriteettia. Kaikki, minkä ilmestyksen henki näyttää, on vapautettu julistettavaksi ja toteutettavaksi tässä maailmassa. Kaikki, minkä Jumala avaa, näyttää, kaiken, mistä hän poistaa esiripun, kaiken, mistä vero, peite on poistettu, se on valmis julistettavaksi, se on valmis omistettavaksi. Jokainen meistä tarvitsee siis tätä ilmestyksen henkeä, että sinä voit siis tuntea Jeesuksen ylimalkaan, saada ilmestystä hänestä, mutta sinä tarvitset ilmestyksen henkeä tunteaksesi itsesi hänessä. Kuka sinä olet hänessä? Jeesuksen tunteminen on tärkeä asia, mutta yhtä tärkeä asia, että sinä tunnet, mitä sinä olet itse Jeesuksessa.
koska Jeesuksen olemus ja tehtävä ei ole vain ilmestyä taivaasta ja julistaa sieltä hienoja asioita, vaan mikä Jeesuksen olemus ja tehtävä on sulautua pelastettuihin. Voideltu teissä kirkkauden toivo. Hän on tullut taivaasta sulautuakseen sinuun, omistaakseen sinun elämäsi yhdessä sinun kanssasi. Ja silloin kun hän tulee taivaasta omistaakseen sinun elämäsi yhdessä hänen kanssaan, niin tiedätkö mitä silloin tapahtuu? Silloin sinä omistat hänen elämänsä yhdessä Jeesuksen kanssa. Ja silloin sinä olet tullut voittajaksi. Kuinka moni tiedostaa, että Jeesus on voittaja? Jos sinä olet Jeesuksen kanssa, sinä et voi olla muuta kuin voittaja. Amen. Joo. Näin se on. Hengen maailmassa on tämä totuus. Me tarvitsemme siis pyhän hengen voitelua, erikoisesti ilmestyksen henkeä, nähdä, mitä me teemme tällä kaatopaikalla, missä me elämme, missä ihmiset tarvitsevat pelastusta, parantumista, vapautusta, totuutta, kirkkautta, valoa. Paavali tiedostaa tämän tarpeen, Efesios 1.15. Sen tähden, kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en minäkään lakkaa kiittämässä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissani. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala kirkkauden Isä antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Jeesuksen tuntemisessa, ilmestyksen ja viisauden henki Jeesuksen tuntemisessa. Tang, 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 tang. Ja ottakaa huomioon, Paavali rukoilee uskoville tätä, ei pelastumattomille. Uskovat ennen kaikkea ovat kykenevät ja valitut vastaanottamaan ilmestyksen ja viisauden henkeä Jeesuksen yhä suuremmassa tuntemisessa. Kaikki pelastus on ollut ilmestyksen hengen vaikutusta, silmien avaamista. Jokainen, joka ottaa Jeesuksen vastaan, ei voi ottaa, tai siis kukaan, siis ei voi ottaa vastaan Jeesusta ilman, että ilmestyksenkin vapauttaa Jeesuksen persoonan ihmisen henkeen. Että ihminen näkee, tietää, kuka Jeesus on, silloin hän voi ottaa vastaan Jeesuksen. Ilmestyksen henki on kutsunut. Mutta tämä viisauden ilmestyksen hengen kyky ja voima on valtava, ja Jumalassa on valtava määrä kätkettyä viisautta, kätkettyä tietoa, kätkettyä ilmestystä, kätkettyä voimaa, rakkautta, suunnitelmaa, jonka ilmestyksen henki tulee paljastamaan, ja Jumala haluaa, että me hänen poikina ja tyttärinään olemme osalliset hänen suunnitelmastaan ja toteutamme niitä yhdessä hänen kanssaan. Jumalan järjestys on tämä, että hän loi maan ihmistä varten, ja hän antoi ihmiselle autonomian täällä maailmassa. Ja kun ihminen lankasi, niin ihminen menetti tämän suunnitelman hetkeksi. Mutta kun Jeesus tuli, hän palautti tämän suunnitelman. Ja nyt Jumalan tarkoitus on, että jokainen pelastettu Jumalan kanssa tulee hallitsemaan tässä maailmassa Kristuksen kautta tuodakseen ilmi Jumalan valtakunnan todellisuuden tähän maailmaan, ihmisten elämään ensiksi. Sen jälkeen luomakunnan uudistamiseksi. Okay. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Tämä ilmestyksen hengen voima on siis aivan suvereeni, ihmeellinen Jumalan rakkauden valo ja kirkaus, joka valaisee ihmisen sielun ja hengen sydämen, että ihminen alkaa nähdä, mikä on se toivo. Hän näkee hengessään, hän näkee sielussaan, hän näkee sen toivon, mihin hän on kutsuttu, kuinka suuri hänen perintönsä, kirkkaus, hänen pyhissään. Ilmestyksen henki näyttää, siis mä sanon näin, että vastauskoon tulet uskoon parantumiseen usein enemmän kuin pitkään uskossa olleet. Vastauskoon tulet uskoon Jumalan voimaan enemmän kuin uskonnollisessa koneistossa jyrätyt ihmiset. Se tulee niin nopeasti, ilmestyksen henki puhuu niin nopeasti. Kun ihminen ottaa Jeesuksen vastaan, seuraavana päivänä hän voi parantaa sairaita, seuraavana päivänä hän voi alkaa vapauttaa ihmisiä demonien vallasta. Okei, mutta tämä ilmestyksen voima on näin suuri, hän valaisee niin voimakkaasti meitä. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme? Mikä on Jeesuksen suuri voima, pelastava voima, parantava, vapauttava voima? Mä uskon näin, että tälläkin alueella on paljon vajausta. Monet uskovat, ei usko Jeesuksen voimaan parantaa ihmistä siinä hetkessä täysin kaikesta, mistä hänen tarvitsee parantua. Ilmestyksen henki näyttää sen, kuinka se tapahtuu ja miten se tapahtuu ja kuinka se on määrätty. Kuinka se on valtava, luotettava perustus ja totuus. Meitä kohtaan, jotka uskomme, sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa. Kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolensa taivaassa.
Kuinka suuri on se voima, kun Jeesus oli luopunut kaikesta yhteydestä Jumalaan Isään ja hän oli sielunpyhän sen pimeämmässä, alimmassa paikassa, maan pimeämmässä paikassa, demonin sielunpyhän sen edessä. Kuinka suuri on se voima, joka tarvitaan nostamaan Jeesus ensin, herättää kuolleista, sitten pukea hänet taivaalliseen olomuotoon, asettaa Jumalan valtaistumille. Kuinka suuri on se voima? Se on niin suuri voima, että se riittää kuule nostamaan sut kaikesta, mitä sinusta tarvitsee nostaa. Se riittää nostamaan jokaisen ihmisen, jota sinä palvelet, ja sinä saat julistaa jokaiselle ihmiselle sellaista voimaa, että tämä riittää kuule sulle, Jeesuksen voima riittää sulle. Että älä koskaan ajattele, etteikö Jeesuksella ole voimaa tai halua. Nyt on kysymys vaan, voitko sinä uskoa? Voitko sinä uskoa ja vastaanottaa? Onko sinulla ilmestystä siitä, että se on sinulle? Tätä me tarvitsemme siis. Korkeammalle kaikkia hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan. Ainakaan tämän suurempaa auktoriteettia tulee löytymään, mistään ei tule. Eikä löydy tällaista, joka haastaisi Jeesuksen, hänen valtaherroutensa. Ei ole demonia, ei ole ihmistä, ei ole mitään luotua, joka haastaisi hänet. Hän on korkeammalla paikalla isän valtaistumana. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkansa alle. Kaikki. Ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle. Joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikessa täyttää. Seurakunnan tehtävä on tehdä täydelliseksi Jeesuksen ilmestyminen ja suunnitelma. Ilman seurakuntaa Jeesus on epätäydellinen. Hän on osa seurakuntaa. Hänen suunnitelmansa on sulautua pelastettuihin. Sen takia anna Jeesuksen sulautua sinun. Ja anna ilmestyksen hengen vaikuttaa. Sano näin, rakas Jeesus. Täytä minut viisauden ilmestyksen hengellä. Täytä minut viisauden ilmestyksen hengellä ja valaise minun sydämeni silmät. Ja valaise minun sydämeni silmät, että minä tiedän, mikä on se toivo, johon hän on minut kutsunut. Kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään. Ja mikä on hänen voimansa ylenpalttinen suuruus minua kohtaan. Joka uskon. Sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa. Aamen. Anna tämä ilmestyksen henki. Ja voiman tunteminen. Aamen. Sitten Hebreuskirja 3.14. Sen tähden minä notkistan polveni isän edessä, josta kaikki, millä isä on taivaassa ja maan päällä, saa nimensä. Että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisen puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Sisäisen ihmisen tulee vahvistua pyhän hengen voiman kautta. Mieli ja sielu vahvistuu sanan tuntemisen kautta, kirjoitusten, opetusten tuntemisen kautta. Mutta henki, sisäinen ihminen, hengen olemus vahvistuu Jumalan hengen voiman vaikutuksesta. Sen takia pelastetut tarvitsee molemmat varustukset, Jumalan sanan ilmoituksen tuntemisen ja Jumalan hengen tuntemisen ja vastaanottamisen. Ilmestyksen henki puhuu ihmisen sieluun, Jumalan totuudet, että ihmisen sielu käsittää ne omalla laillaan tai jollain tavalla. Sielun ei tarvitse käsittää kaikkia, mutta tulee hyväksyä, tulee avautua, tulee tulla sielun halu, jano tavoitella, mutta henki käsittää kaiken ja henki opettaa kaiken. Nyt Paavali rukoilee aivan äärettömän syvällisen rukouksen, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisen puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämessänne. Nyt on siis Jeesus haluaa sulautua meihin ja asua meidän sydämessämme. Hän haluaa täyttää meidän sydämemme, joka tarkoittaa mielen, sielun, ajatusten, tunteiden, alitajunnan, sielun kaikki alueet, sydän on sielun kaikki alueet. Hengen hän on jo täyttänyt uudessa syntymisessä, henkeen on tullut Jeesus uudessa syntymisessä. Silloin henki on kokenut uudessa syntymisen peson, niin kuin Paavali sanoi, ja henki on puhdistettu täysin. Mutta sielu tarvitsee tämän, että sielu käsittää tämän ja avautuu niin, että Kristus, Jeesus asuu sielun ajatusmaailmassa,
Jeesus on ajatuksissa, tunteessa, muistikuvissa, alitajunnassa. Jeesus on ihmisen pyrkimyksessä, tahtoelämässä. Silloin Jeesus asuu ihmisen sisimmässä. Sharma. Niin, että te rakkauteen juurtuneena ja perustuneena voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisi täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Monet on varmaan miettineet, mitä tämä tarkoittaa, että käsittää, mikä leveys, pituus, korkeus ja syvyys on. Niin mitä se tarkoittaa? Minä uskon, että se tarkoittaa anteeksiantamuksen suuruutta. Jeesuksen veren lunastusvoiman suuruutta, anteeksiantamuksen suuruutta. Kuinka laaja, kuinka pitkä, kuinka korkea, miten syvä se on. Anteeksi antamus kattaa kaiken Jumalan maailmassa. Kiitos Jeesus. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Nyt Paavali puhuu aika erikoisia asioita, nimittäin siis nyt tämä tuntea tarkoittaa gnoskoa, se on kokea, tiedostaa hengen kautta ja hengen sisäisen kokemisen kautta. Ja tämä tieto on taas järjen alue, joka on alempiarvoinen kuin hengen alue, jossa on tämä gnoskoa, tietäminen, kokeminen, Jeesuksen sisäinen tunteminen hengen kautta. Järki on alempi, mutta tämä Jumalan rakkaus on hengen voiman olemuksessa, Jumalassa, pyhässä hengessä, ja se on suurempi kuin ihmisen tieto käsittää se. Joten anna tämän kirkkauden nyt täyttää sinua lisää. Sano näin, rakas Jeesus, anna minun vahvistua sisäisen ihmiseni puolesta. Anna minun vahvistua sisäisen ihmiseni puolesta Jumalan hengen kautta, että minä käsittäisin, kuinka suuri Jeesuksen anteeksiantamus on, ja minä oppisin tuntemaan Kristuksen rakkauden. Niin, että Jeesus asuu minun sydämessäni. Täytä minut Jeesus läsnäolollasi. Tule sydämeeni. Valtaa elämäni. Uudista ja muuta minut. Kiitos Jeesus. Aamen. Tang. Halleluja. Ilmestyksen hengen voimassa sinä elät, toteutat ja palvelet isän valtaistuimen auktoriteetissa Jeesuksen kanssa. Se ilmestyksen hengen olemus nostaa näkemään, kokemaan, tuntemaan ne asiat niin kuin Jumala haluaa. Silloin tulee niin kuin mahdollisuus palvella asioissa, Jumalan asioissa ja suunnitelmissa niin kuin Jumala tahtoo. Ja ilmestyksen henki antaa meidän tuntea, mikä on meidän asemamme, oikeutemme ja velvollisuutemme Jeesuksessa. Jokainen meistä ymmärtää, että ihminen tietää vain sen, mikä hänelle suunnilleen opetetaan. Jos ihminen ei saa mitään opetusta, hän voi keittää mielikuvituksellaan teoriaita, mutta ne eivät ole totuuksia. Mutta jos hänelle opetetaan totuuksia, niin hän tulee tuntemaan totuuksia. Ja pyhä henki opettaa meille totuuksia Jumalasta. Ja tosiasia on se, että ihminen pelastumattoman tilassa omaksuu valtavan määrän valheita ja sekaannusta sielunsa. Ja pyhän hengen ilmestyksen hengen täytyy valaista ja opettaa totuus. Mikä on totuus? Amen. Esimerkiksi semmoinen, että rakastaako Jumala kaikkia ihmisiä vai ei? Onko Jumala rakkaus vai ei? Se on valtava ilmestystieto. Tarvitaan ihmisen käsittämään se, että koskaan ihminen ei ajattele, että Jumala on ankara, tuomitsee ja paha ja hänessä tulee jotain pimeää. Tarvitaan suuri määrä ilmestystietoa, että uskovatkin käsittää sen, että Jumalasta ei tule sairaus, Jumalasta ei tule ongelmat, vaan Jumala on rakkaus, Jumala on ratkaisu, Jumalasta tulee elämä. Amen. Ilmestyksen henki ilmaisee sinulle identiteettisi minuutesi Jumalan poikana Jeesuksessa. Ilmestyksen henki antaa sinulle sisäisen peilikuvan, kuka sinä olet. Sinä vaan alat tuntea, kokea, tiedostaa, käsittää sen ilmestyksen hengessä. Silloin sinä alat myöskin käsittää sinun tehtäväsi hänen kanssaan. Ja sinä saat ilmestyksen hengessä käsittää, minkälainen auktoriteetti pimeyden valtoja kohtaan sulla on Jeesuksen kanssa. Mikä on sun auktoriteetti? Minkälainen auktoriteetti sulla on ainoa isältä taivaasta, koska olet hänen poikansa. Tämä on ilmestyksen hengen työtä.
ilmestyksen hengessä Jumalan valtakunnan hengellinen todellisuus, kirkkaus, auktoriteetti, se hengen maailma, jossa kaikki voitto jo on, hallitsee silloin henkeä. Amen. Ja sen tulee hallita myöskin sielua. Mm-hmm. Että kato, sä jakset kaatopaikalla rämpiä. Mm-hmm. ja auttaa ihmisiä, jotka tarvii todella apua. ja ottaa itselleen apua vastaan, koska itsekin tarvitaan apua. Ilmestyksen henki johtaa siihen, että sinä elät Jeesuksen kirkkauden voitossa. Amen. Ilmestyksen henki ei tunne mitään tappiota. Ei mikäänlaista epävarmuutta, ei mitään ongelmaa. Ilmestyksenkin näkee Jumalan ratkaisut. Kaikki on ratkaistu Jeesuksessa. Ilmestyksen henki näkee sen. Joo, amen. Ja sinä elät isän rakkauden, hänen suunnitelmansa toteutumista. Sinussa ja sinun palvelutyössä kautta ilmestyksen hengen voimassa. Ajattele, että tämä ilmestyksen henki voi vallata sinut näin. Että tämä Jumalan maailma täyttää sinut. Jumalan suunnitelma ja hänen todellisuuden näkeminen, tunteminen ja kokeminen täyttää sinut. Ja se on sinun elämäsi. Sen Jumala on tarkoittanut sinulle. Ei demonien palvelustyötä ole tarkoitettu ihmiselle. Eikä tämän maailman ruhtinaan orjuutta tai alkeisvoimien orjuutta. Kuoleman, synnin ja kuoleman lain alla ei ole tarkoitettu ihmiselle, vaan elämän hengen lain. Siunaus, elämänhengen lain, kirkkaus, aamen. Sinä hallitset Jeesuksen kanssa, isän valtaistumilla, alkeisvuomien ylitse, Shibron omassa elämässäsi, ja myöskin voit hallita uskon sopimuksessa lähimmäisten kanssa, jos pääset uskon sopimukseen, me yhdessä sovimme, ja tätä me annamme ja pyydämme, niin sinä hallitset silloin alkeisvuomien ylitse. Tämän oikeuden on pelastus antanut, Jeesus on nostanut sinut tämän asemaan, ilmestyksen henki valaisee tämän, että sinä käsität tämän. Ja voit elää tätä, toteuttaa tätä. Sinun tulee elää, kato, kirkkauden pilvessä, ilmestyksen henki pilvessä, jossa sinä ajat ulos riivaa ja parannat sairaita, ehdotat säädettyjä sydämiä ja tuot ilmi Jumalan isän rakkauden mielisosia lahjoja. Sä olet lähteen alla, pilven, tsunamin alla, jossa kirkkaus virtaa sinun, ilmestystieto virtaa, Jumalan rakkaus, auktoriteetti virtaa ja hallitsee sinussa. Ja silloin sinä voit tuoda ilmi isän rakkauden mielisuuden lahjoja ja julistaa Jumalan suunnitelmaa semmoisessa auktoriteetissa, että ihminen, joka kuulee sen, tajuaa, tämä onkin totta. Tämä on se totuus. Tämä, missä demonit on pyörittänyt, se onkin valhetta. Se, missä Jumala nyt on ilmestymässä, se on totuus. Tang, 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 tang. Halleluja. Ja ilmestyksen henki tietenkin johtaa jokaisen pelastetun tällaiseen siunattuun ja syvään rakkaussuhteeseen, syvä kiintymyssuhteeseen Jumalan isän kanssa. Mutta sitten kuule, ilmestyksen hengessä on vielä yksi ulottuvuus, joka on paljolti vielä avautumatta, joka on vain muutamia esimerkkejä. Ja minä uskon, että tämä ulottuvuus on se, jota Jumala on nyt avaamassa seurakunnalle. Ja se on se, että ilmestyksen hengen voimassa ja varustamana sinä tulet valmiiksi, kykeneväksi siirtymään luonnollisesta ulottuvuudesta hengelliseen ulottuvuuteen ja hengellisestä ulottuvuudesta takaisin luonnolliseen ulottuvuuteen, siirtymään hengen hallitsemaan maailmaan, niin kuin Elia tai Jeesus tai Enok siirtyy kerralla hengen hallitsemaan maailmaan. Hän eli 365 vuotta Jumalan yhteydessä ja sitten hän tuli niin lähelle Jumalaa ja Jumalan suunnitelma onnistui niin, että yhtenä päivänä hän vain siirtyy sinne hengen maailmaan. Mutta tämä siirtyä luonnollisesta ulottuvuudesta hengen hallitsevan ulottuvuuteen tarkoittaa sitä, että ilmestyksen lahjat, ilmestyksen voimat, nämä tämmöiset niin kuin ekstaasiset tilat tulee tavalliseksi ja hengessä siirtymiset tulee tavalliseksi. Hengessä siirtyä palvelemaan toisiin maan osiin tai fyysiset siirtymiset jopa tulee tavallisiksi. Ja tämä kaikki on valmistautumista tempaukseen. Tämä voitolu valmistaa seurakuntaa tempaukseen. Seurakunnan täytyy päästä vapauksi Egyptin savesta täysin, että voi Jumala kutsua sen seurakunnan ylös. Tämä on ilmestyksen hengen työ, ja mä nyt en puhu tästä ensisijaisesti tästä yliluonnollisen ulottuvuuden siirtymistä, puhun sitä myöhemmin, mutta tämä on se alue, mitä pyhänkin haluaa nyt julistettavan, että kato, Jumalan maailmassa on niin valtavan paljon mahdollisuuksia, jotka vielä ei ole julistettu, jotka ei ole ilmestyneet, muuta kuin muutamina pieninä esimerkkinä. Ja kaikki, minkä me näemme jonkun ihmisen elämässä, vaikka Jeesuksessa, kaikki se on valmistettu sinulle ja minulle.
että sen pitäisi tulla arkitodellisuudeksi, normiksi, tavanomaiseksi semmoiseksi arkielämäksi. Kirkastusvuori kokemukset, arkielämää. Mooseksen Eelian kanssa neuvottelut, arkielämää. Kirkkaudella pukeminen niin, että valo loistaa säteilevä ehkun peittää. Arkielämää. Sairaat paranee sen ehkun olla, niin kuin Pietarin ulla oli tämä ehkun Jerusalemin herätyksessä. Sairaat paranee. Tämä kun lähestyä, niin jo rupesi parantumaan. Tämä kaikki on valmistettu. Mutta siihen tarvitaan ilmestyksen hengen opetusta ja siihen tarvitaan uskoa ja siihen tarvitaan antautumista, että uskoat antautuu tällaiseen elämään Jeesuksen kanssa. Ja silloin se tarkoittaa myöskin mitä? Vanha ihminen on kuoletettu, luonnollinen ihminen on pantu syrjään ja hengellinen ihminen on noussut. Aamen. Sielullinen ihminen on pantu syrjään ja hengellinen ihminen on noussut hallitsemaan. Kuinka moni on tässä vaiheessa sun uskonelämää vakuuttunut, että on parempi, että sielullinen ihminen väistyy ja hengellinen ihminen nousee? Aamen. Sielun ihminen tuottaa ongelmia. Hengellinen ihminen on kirkkauden lähde. Aamen. Sano näin, rakas Jeesus, kosketa minua pyhällä hengellä, tulella ja voimalla. Kosketa minua pyhällä hengellä, tulella ja voimalla. Ja vahvista minun hengellinen ihmiseni. Ja vahvista minun hengellinen ihmiseni. Minun hengellisen ihmiseni tulee ottaa johtajuus. Minun hengellisen ihmiseni tulee ottaa johtajuus. Sielullisen ihmisen tulee väistyä taka-alalle. Sielullisen ihmisen tulee väistyä taka-alalle. Toteuttamaan hengen päämääriä. Toteuttamaan hengen päämääriä. Hengen tulee johtaa. Hengen tulee johtaa. Ja kaikki, joita henki johtaa. Ja kaikki, joita henki johtaa. Heitä kutsutaan Jumalan pojiksi. Heitä kutsutaan Jumalan pojiksi. Tämä on valmistettu minulle. Tämä on valmistettu minulle. Tavoittelen tätä. Tavoittelen tätä. Jeesus vie minut tähän. Jeesus vie minut tähän. Kiitos Jeesus. Amen. Tang. Halleluja. Tang. Shuu. Johannes 17:3. Mutta tämä on iankaikkinen elämä tai katoamaton elämä, että he tuntevat, kokevat, samaistuvat intiimillä tavalla sinuun. Siinä on tämä gnosko. Se on hengen kautta tuntemista, se ei ole järjen kautta tuntemista pelkästään. Se on ensisijaisesti hengen kautta tuntemista. Tämä on iankaikkinen elämä. Katoamaton elämä. Että he tuntevat, kokevat, samaistuvat sisäisesti hengen kautta sinuun, joka yksin olet totinen Jumala. Ja häneen, jonka sinä olet lähettänyt Jeesukseen, Kristukseen. Ajattele, tulee myöskin yhteys isään. Tulee isän todellisen valtavan kirkkauden kokeminen. Hänen hallintavaltansa, valtava isän olemus. Nyt ilmestyksen hengen voimassa on tämä tällainen, niin kuin, ilmestyksen henki mun mielestä ratkaisee suurimman osan nykyisen uskonnollisuuden ja uskon ja kristillisyyden ongelmista. Siinä, että ilmestyksen henki näyttää, miten asiat pitää olla. Johannes, tai ensimmäinen Johanneksen kirja 5:13. Tämän minä olen kirjoittanut teille, jotka uskotte Jumalan pojan nimeen. Tietääksenne, käsittääksenne järjellä, siinä on nyt siis eido, järjellä käsittää, että teillä on katoamaton elämä pyhän hengen tulessa, Jumalan yhteydessä. Järjenkin pitää käsittää tämä tänne. Korvien väliin pitää takoa, kun sä oot iankaikkisuus olemassa, sulla on katomaton elämä, älä yhtään vaikera enää. Äläkä pelkää kuolemaa. Äläkä kutsu kuoleman henkiä yllesi. Jeesuksen nimessä. Ja tämä on se rohkea uskallus, eli pareesia, joka meillä on häneen. Rohkea uskallus, pareesia, joka meillä on häneen, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa, määräyksensä, asettamuksensa, telema, mukaan. Niin hän kuulee meitä. Ilmestyksen henki näyttää meille, mitä meidän tulee anoa hänen tahtonsa mukaan. Amen. Tang, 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 tang. Sen takia meidän täytyy päästä ilmestyksen henkeen kosketukseen, paljon herkempään ilmestyksen henkeen kosketukseen, kun tähän asti on yleensä uskon maailmassa totuttu. Suurin osa uskon elämästä, mä oon huomannut, yrittää toimia järjen kautta, ilman ilmestyksen henkeä. Ja silloinhan ei tule tuloksia. Ei Jumala ole sitoutunut meidän järjen päätelmiin. Jumala on sitoutunut ilmestyksen hengen ilmoitukseen. Ja sen, mikä ilmestyksen henki näyttää, se on silloin vapautettu. Tämä on, siinä on auktoriteetti, se on voima, se toteutuu. Amen. Ja jos me tiedämme, käsitämme järjellämme, hänen kuulevan meitä,
ilmestyksen henki puhuu ihmisen järkeen. Ilmestyksen henki saa ihmisen järjenkin todistetuksi, että tämä on Jumalan tahto. Ilmeisesti tähän tarvitaan myöskin harjoitusta, hengellistä harjoitusta, että ihminen erottaa hengen ilmoituksen ja sielun ilmoituksen toisista. Tarvitaan hengen kasvua, hengen harjoitusta, mutta ihminen voi kasvaa ja hän voi tulla tilanne, että pyhä henki pystyy antamaan ilmestyksen hengen, viisauden, järjen tietoon, että järki käsittää tämän. Ja silloin järki ja luonnollinen sielu, sielun voimat voi myöskin uskoa. Sielun syntyy uskon olemus sielussa. Ihmisellähän on kaksi uskon olemusta. On hengessä oleva usko ja sielussa oleva usko. Raamattu puhuu vain yhtenä. Usko eli pistis, ehdoton luottamus. Mutta todellisuudessa uskossa on kaksi niin kuin olemusta. Ja uskon lähde on hengessä, mutta sielun täytyy saada usko, että se manifestoituu ihmisen luonnollisessa ja näkyvässä elämässä. Sielun täytyy kytkeytyä siihen uskoon. Ja tämä usko on ehdoton luottamus. Sielun täytyy saada myös ehdoton luottamus. Henki tarvitsee sielun tähän, niin kuin liittymään tähän Jumalan uskoon, yhtymään sisäisen ihmisen. Tulee ilolla yhtyä siis Jumalan lakiin, uskon lakiin, niin silloin se toimii. Mutta sielu on siis niin auktoriteetti alempi kuin henki. Ja sielu tarvitsee hengestä sen inspiraation. Hengen tulee johtaa, mutta sielun tulee käsittää näitä asioita. Sen takia meidän tarvitsee lukea myöskin kirjoituksia, tutkia sielussamme, ymmärryksessämmekin, mutta me emme saavuta Jumalan valtakuntaa sillä, että me täytämme päämme jumalallisella tiedolla, vaan me pääsemme Jumalan valtakuntaan sillä, että me kytkeytymme pyhään henkeen, ilmestyksen henkeen, Jeesuksen läsnäolon hengen voimassa meissä. Silloin me pääsemme Jumalan valtakuntaan, mutta sielun tulee olla mukana tässä täysillä. Aamen. No nyt tämmöinen kysymys, että miten voimme päästä ilmestyksen hengen maailmaan? Lähtökohta on siis se, että me emme voi itsessämme siirtyä ilmestyksen hengen maailmaan, vaan me tarvitsemme, että Jeesus itse avaa tämän maailman. Ja mä esitän tämmöisen varoituksen nyt, että ei kannata yrittää sielullisella mielikuvituksella päästä hengen maailmaan, koska se on petos, se on eksymys. Mä tiedän tällaisia tapauksia. Ihmiset tekee mielikuvitusmatkoja taivaaseen ja sanoo, että mä kävin taivaassa, mutta he eivät ole missään hengen vaikutuksessa, vaan he ovat mielikuvituksessa kuvitelleet, mitä taivas voi olla. Sitten on käynyt mukavassa taivaassa. Sitten kun ihminen harrastaa tällaista, niin silloin hänelle tulee este sen todellisen hengen ilmoituksen vastaanottamisessa, koska hänen mielikuvituksensa on aktivoitunut. Hänen sielullinen harhautuva mielikuvitus on aktivoitunut ja hän ei enää erota niin selkeästi hengen ja sielun ilmoitusta. Sen takia älä yritä mielikuvituksella, sun ei tarvitse mielikuvituksella yrittää mitään, mutta sun tulee uskon kautta omistaa kaikki, mikä on ilmoitettu. Ja sun tulee valmistaa sielusi, henkesi, että silloin kun sinä olet valmis, hän avaa. Silloin kun hän avaa, Jeesus avaa, niin silloin kukaan ei sulje. Ja muuten ilmestyksen hengen maailma on niin radikaali ja intensiivinen, että siellä, jos ei sielu ole tottunut ilmestyksen hengen maailmassa elämiseen, niin sielu on paniikissa. Sen takia Jeesus avaa ilmestyksen maailmaa pikkuhiljaa. Ja se täytyy tapahtua Jumalan rakkauden turvassa, pyhän hengen opettamana, pyhän hengen läsnäolon totuttamisena ja pyhän hengen läsnäolon kautta siirtyä ilmestyksen hengen maailmaan. Näin siis tämä toimii terveellä tavalla. Nää kirjoituksista ja usko täysin lujana, että Jeesus on valmistanut sinulle ilmestyksen hengen maailmassa elämisen ja palvelemisen. Kun sinä näet kirjoituksista ja uskot sen ehdottomasti, niin silloin sun henki ja sielu voi alkaa tavoitella sitä. Silloin kato, kun ihminen, sanotaan vaikka uudessyntynyt ihminen, sai opetuksen, että hän voi alkaa puhua kielillä. Hänen täytyy vakuuttua siitä. Hänen täytyy alkaa tavoitella siitä. Hän tarvitsee opetusta siitä. Ja sitten hän jonain päivänä, kun hän harjoitteli ja tavoitteli, niin yhtäkkiä se avautui kielellä puhuminen. Samoin kaikki hengen alueet. Ne vaatii sen, että sitä ihminen valmistaa itseään siihen, mutta se pitää nähdä kirjoituksista. Ja me näemme Raamatun kirjoituksista Jeesuksesta kaiken tämän, mitä meidän tarvii nähdä. Ilmestyksen hengen maailmasta hänessä on kaikki ilmoitettu. Se toinen asia tässä on, että tiedosta Jeesuksen läsnäolon valtava todellisuus. Jeesus on enemmän sinun läsnä tai ympärillesi kuin sinä uskotkaan.
Sä et vaan näe tai tunne tai koe hänen läsnäolon. Pyhän hengen valtava voima on millimetrin tuhannesosan päässä meidän koko elämästä, koko ajan. Ihminen voi tyhmyydessä sanoa, missä Herra viipyy. Hän ei vaan tunne ja koe. Hän on eristetty, jos ollaan demonisella sieluvoimalla, on eristetty hengen tuntemisesta vaan. Se on vaan ongelma. Tämä eristys pitää poistaa. Tiedosta, että Jeesuksen läsnäolo sinussa ja ympärilläsi pyhässä hengessä on äärimmäisen todellinen ja vahva. Ja hän on äärimmäisen suuri voima sinua odottamassa siinä hengen maailmassa, jonka sinun tulee avautua. Kolmanneksi, anna ilmestyksen hengen vaikuttaa jatkuvasti tietoisuuteesi. Pyri elämään niin, että sun sielusi on niin kuin kääntynyt hengen vastaanottamiseen, hengestä vastaanottamiseen, että et sä koko ajan vaan katso telkkaria tai kuuntele koronauutisia tai sä käännyt sisäisesti hengen maailmaan ja opetat sielusi, sielu, kuule, ilmestyksen hengellä on sinulle asiaa koko ajan. Ilmestyksen henki voi puhua sinulle kaiken aikaa ja hän tulee puhumaan, hän pystyy puhumaan paljon paljon enemmän kuin me uskommekaan. Anna tämän tietoisuuden hallita. Hyväksy sielussasi, että luonnollinen järkesi ei ymmärrä niin kuin ymmärtää tulee. Ihmisellä on synnin harha, että järki, tieto on hänen pelastuksensa. Hänen päänsä suuruus on hänen pelastuksensa. Mutta tämä on siis harha. Ilmestyksen hengessä täytyy järjen. Tätä tapahtuu siis järjen ohitusleikkaus, määrätylainen, semmoinen jonkunlainen syvä muutos sisäisessä maailmassa. Mutta sinun tulee myöskin vakuuttua, että sun luonnolliset tunteet ei tule koskaan tuntemaan niin kuin hengen tunteet on, niin syvällisesti, niin voimakkaasti. Luonnolliset tunteesikaan ei mikään herkistely, itkeskely on ollenkaan sama, mitä hengen voimassa tunteet, rakkauden tunteet ja Jumalan niin kuin tunteet on. Joten sinä tarvitset ilmestyksen hengen vaikutukset, että sä pääset tästä vankilasta ja se tosiaan tiedostaa, että luonnollinen mielikuvitus ei tule ulottumaan Jumalan maailmaan. Se on niin kuin kato, jollain tavalla ihminen synnin tilassa on niin kuin kellarissa, joka on eristetty ympäristöstä. Hän siellä kellarissa keksii teorioita ja hän ei näe, mitä hänen ympärillään tapahtuu. Hän kuvittelee, että hänen päässään olevat teoriat on totta. Mutta tämä Jumalan maailma, kun avautuu, niin silloin ihminen käsittää tämän hengellisen ulottuvuuden ja luonnollisen ulottuvuuden, ja silloin ihminen käsittää totuuden, ja silloin ihminen ymmärtää, mikä on hänen elämänsä tarkoitus, merkitys ja suunnitelma tässä maailmanajassa, ja hän silloin tulee kykeneväksi olemaan Jumalan työtoveri. Tänä päivänä me myöskin tarvitsemme ilmestyksen henkeä ollaksemme turvassa, vareluksessa, ollaksemme oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Yksi vihollisen juone on siis johdattaa ihmisiä väärään paikkaan, väärään aikaan, ja sen takia uskon, että kokee onnettomuuksia. Ilmestyksen henki pystyy varoittamaan. Amen. Pyhän voitelussa sinä siirryt tietoisesti järkesi hallitsemasta epäuskon maailmasta. Järjen hallitsema luonnollisen tiedon maailma on epäuskon maailma. Se on tuomittava, tiedostettava. Se ei ole Jumalan uskon maailma, jossa kaikki on taivaallisessa auktoriteetissa ratkaisu, vaan se on epäuskon maailma. Se täytyy tiedostaa, järjen hallitsema maailma on epäuskon maailma, mutta ilmestyksen hengen maailma on uskon maailma, Jumalan uskon maailma, Jeesuksen kirkkauden ja viisauden, ilmestyksen rakkauden ja Jumalan voiman maailma, Jumalan auktoriteetin maailma. Sitten tähän ilmestyksen hengen maailmaan siirtymisessä syvä prosessi ja valmistautuminen täytyy tapahtua sydämissä. Eli sydämen täytyy puhdistua kaikesta pimeydestä, vihasta, katkeruudesta, hylkäämisestä, peloista, syyllisyydestä, tuomioista, rangaistuksesta, demonista, painostuksesta, vääryyden valheen juonista. Sydämen täytyy puhdistua. Ja tätä, mä uskon, että sydämen puhdistumattomuus on yksi syy kylläkin, että ilmestyksen henki ei avaudu ihmiselle. Mutta me voimme, tämäkin on siis tärkeä motiivi, sydämen puhdistaminen auttaa ihmissuhteissa, nostaa sun oman elämäsi,
mutta se myöskin avaa ilmestyksen hengen maailman. Sulla on monta motiivia puhdistaa sydäntäsi. Kaikki on siunauksia, kaikki on siunauksia siis. Joo. Julisen näin, sanotaan näin. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus, minä haluan päästä ilmestyksen hengen maailmaan. Minä haluan päästä ilmestyksen hengen maailmaan. Minä tiedostan, että sinun tulee avata se. Minä tiedostan, että sinun tulee avata se. Minun luonnollinen ymmärrykseni ei avaa sitä. Minun luonnollinen ymmärrykseni ei avaa sitä. Mielikuvitukseni ei avaa sitä. Mielikuvitukseni ei avaa sitä. Mutta kun minä valmistan sydämeni, elämäni, niin sinä avaat sen minulle. Silloin, kun minä olen siihen valmis. Sen mukaan, kuinka sinä valitset minulle johtaa. Näihin asioihin. Jeesus, minä haluan olla täysin varma ja luja kirjoitusten perusteella. Että ilmestyksen hengen maailma on valmistettu minulle. Jeesus, minä haluan tiedostaa sinun läsnäolosi. Pyhän hengen vaikutus. Ilmestyksen hengen vaikutus ympärilläni, hengessäni enemmän kuin tähän asti. Minä haluan tiedostaa hengen vaikutuksen todellisena. Jatkuvana yötä päivää. Jeesus, minä annan ilmestyksen hengen vaikuttaa tietoisuuteeni. Minä haluan suuntautua henkeen. Aamen. Halleluja. Minä tiedostan, että luonnollinen järkeni ei ymmärrä. Luonnolliset tunteeni eivät riitä. Vaan tarvitsen ilmestyksen hengen vaikutuksen. Käsittääkseni ja tunteakseni Jeesus sinut. Toimiakseni Jeesus niin kuin sinä tahdot. Kiitos Jeesus, sinä autat tässä nyt. Sinä viet minut ilmestyksen hengen maailmaan. Aamen. Jeesus, mä pyydän nyt, että tämä ilmestyksen hengen todellisuus yliluonnollisella tavalla avautuu. Nytkin ilmestyksen henki vaikuttaa jokaisen henkeen ja sieluun. Laajentumista, käsityskyvyn avartumista, tämän alueen niin kuin ilmestymistä, esiripu vedetään pois sun hengen silmien, sielun silmien edestä, tietoisuutesi edestä. Ja sinä tulet näkemään, ja mä uskon, että Pyhä Henki tulee vaikuttamaan erityisiä kutsuja tässäkin. Että te saatte monet aivan kuin erityisen inspiraation, Pyhä Henki sanoi, nyt asiat on hiljentymään, minä tulen näyttämään sinulle nämä asiat. Jeesus on suuri Jumala, hänen ilmestyksensä maailma on valtava. Ja Jeesuksen veren kautta meillä on kaikilla on pääsy tähän kirkkauteen. Aamen. Kiitos Jeesus. Tämä on uskon maailma. Ilmestyksen maailma on siis Jumalan uskon maailma. Sen takia täytyy mieli, sielu myöskin totuttaa siihen, että sun järjellinen, uskonnollinen uskomusmaailma ei ole mitään, vaan Jumalan usko, Jumalan periaatteet, Jumalan valtakunnan totuudet, Jumalan hallintavalta, se missä Jumala on, mitä hän sanoo, se on uskoa ja totuutta. Ja se on ilmestyksen maailma, siis näkyvän maailman ulkopuolista todellisuutta. Se on näkyvän maailman ulkopuolista todellisuutta, ilmestyksen maailma, jossa Jeesus hallitsee ja pimeys on voitettu, jossa pimeydellä ei ole mitään vaikutusta. Nyt tämä, mitä minä puhun siis ilmestyksen hengen maailmasta, niin se ei tarkoita, että sä meet johonkin demonian luolaan tutkimaan demoneja. Se on harhautumista. Se maailma, johon Jeesus kutsuu, on Jumalan valtakunta. Se hengellinen ulottuvuus, jossa pimeys on menettänyt voimansa, jossa pimeydellä ei ole mitään sanomista, jossa pimeyttä ei näy. Se maailma on valmistettu. Ja kato, kun seurakunta, Jumalan omat, saa vierailla täällä Jumalan hengen maailmassa, niin silloin heidän silmänsä avautuvat joillekin asioille, mitkä muuten ei voi avautua. Jotain Jeesuksen kirkkaudessa tulee silloin ilmestymään, kun sinä näet hänet valtaistumana, kun näet hänen maailmaansa, hänet koet hänen maailmaansa, ja hän on ilmestynyt sellaisessa maailmassa, jossa ei ole epäuskoa, masennusta, tappioita, kuolemaa, pimeyttä, häirintää, mitään, vaan siellä on kirkkaus. Niin se muuttaa ihmisen, se muuttaa seurakunnan, ja silloin kun tämä tapahtuu, tiedätkö mitä,
kun tätä tapahtuu riittävästi, niin seurakuntaan tulee sellainen jano, tämä kirkkaus on minun kotini, tämä kirkkaus on minun kotini, kaatopaikalta pitää päästä eroon Jeesuksen nimessä. Silloin se tulee se kypsyminen. Joo, Jeesuksen nimessä. Mutta tämä on pitkä suunnitelma. Tämä ei tapahdu muutamassa vuodessa ehkä, mutta en tiedä kuinka monta vuotta siihen menee. Mutta se on suunnitelma, joka Jumala avaa. Mä oon 100% vakuuttunut. Tämän suunnitelman Jumala avaa. Tämä on täyttymyksen ajan suunnitelma. Tämä tulee olemaan uskon elämässä valtavaa todellisuutta. Enemmän kuin tähän asti on ymmärretty. Tang. Joo. Joo, kato, kun me suloramme Jeesuksen pyhän hengen voitelussa, niin ei meitä kiinnosta demonit itsessään. Ne lähtee, kun ne kuulee, näkee, vähän tuntee meidän kirkkaan, ne lähtee itsessään pois. Emme taistele demoneja vastaan, ne on jo voitettu, vaan me toteutamme Jeesuksen kirkkauden levittämistä, hänen kirkkaansa säteilyä, ulospäin ja pimeyden kukistamista sitä kautta. Joo. Joo, kiitos Jeesus. Ilmestyksen henki ilmestyy ja vaikuttaa. Ilmestyksen henki toimii siis Jeesuksen pelastustyön toteuttamiseksi. Ja kaikki, mitä Jeesus on ilmoittanut pelastustyössä ja osoittanut jo kirjoituksissa, kaiken sen ilmestyksen henki tekee äärimmäisen yksityiskohtaisesti todeksi. Amen. Ja jokainen saa tuntea sen siunauksen ja voiman. Amen. Sherebrone, Jumalan rakkaus, hallitsee tätä. Voidaan sanoa, että Jumalan rakkaus, ilmestyksen henki ja Jumalan usko ovat yksi hengen voima, joka ilmestyy. Ja ilmestyksen hengellä on tämä valaisemisen tehtävä, että valo syttyy, tieto, käsityskyky, ilmestys tulee asioista, joita aikaisemmin ei ole käsittänyt. Ja kun Jumalan ilmestyksen henki valaisee jonkun asian ihmiselle, silloin ihmisen henkeen tulee Jumalan usko. Usko kiinnittyy samanaikaisesti siihen. Se on Jumalassa se usko, ja silloin sielukin, kun sielu tottuu ilmestyksen hengen vaikutuksiin, niin silloin sielu saa myöskin uskon, ja silloin uskon voima ja uskon niin kuin siunaukset voi virrata. Ilmestyksen hengen maailmassa ei ole siis tappiota, epäilystä, pelkoa, epäuskoa, sekaannusta, mitään ongelmaa, vaan siellä on pelastus, kirkkaus, parantuminen, elämä, uudistuminen, voitto, ylistys, palvonta. Sibrone, siellä on parantuminen. Ilmestyksen hengen voima tulee olemaan voimakas vaikuttaja nyt tulevina vuosina, päivinä, mä uskon, nimenomaan parantumisen alueella. Ilmestys parantumisesta on hyvin keskeneräinen tänä päivänä kirkollisessa ruumiissa. On hyvin monenlaisia teorioita ja epämääräisiä ja epävarmoja teorioita, kuinka parantumista etsitään tai muuta. Ilmestyksen henki tulee johtamaan todellisen parantumisen, sen valtavan Jeesuksen ilmestymiseen, niin kuin sen ytimeen, siihen kirkkauteen, jossa kaikki tapahtuu nopeasti ja helposti. Me tarvitaan tällainen ilmestyksen hengen voima. Syveroinen. Tämä pimeys ja liha peittää siis tämän ilmestyksen vaikutusta, ja sen takia se täytyy hävittää. Sitä nyt ei tarvitse varmaan enempää kertoa, kun jokainen tietää, miten helposti se käy, että sielun voimat peittää hengen ilmoituksen. No tässä Jumalan maailmassa on tapahtunut tällaisia erikoisia asioita, esimerkiksi Jesajan kohtaaminen, kun Jesaja kohtasi Herran siellä valtaistuimella. Niin täällä Jesaja 6 ja 1, kuningas Ussian kuolinvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja yleisellä istuvilla hänen vaatteensa liepeet täyttyvät temppelin. Ussian aika oli lamaannuksen ja semmoista pimeyden aikaa, ja kun Ussia kuoli, niin sen jälkeen vapautui uusi suunnitelma, ja profeetta Jesaja nousi esiin. Serafit seisoivat hänen ympärillään, kullakin oli 6 siipeä. Kahdella he peittivät kasvonsa, kahdella he peittivät jalkansa ja kahdella he lensivät. Ja he huusivat toinen toisensa ja sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot, kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Amen. Nyt serafit olivat Jumalan kirkkauden läsnäolossa, Jumalan uskon läsnäolossa. Kato, Jumalan kirkkauden ja uskon läsnäolossa kaikki Jumalan suunnitelmat ovat jo toteutuneet. Ne ovat jo olemassa. Sen takia he näki, kaikki maa on täynnä Jumalan kunniaa. Tänä päivänä maailmassa elävät ihmiset ei näe sitä.
mutta on Jumalan suunnitelma prosessi, jossa hän nostaa kirkkauden määrän niin suureksi, että jonain päivänä se täyttää koko maan. Seuraavat näkivät tämän siellä. Jumalan kirkkaus on semmoinen niin yliluonnollinen, miten mä, vaikea selittää, mutta kun hänessä on sellainen uskon olemus, viisauden olemus, voiman olemus, todellisuus, että kun sä lähestyt Jumalaa, niin kaikki mitä hän on ilmoittanut tulee yhä todellisemmaksi. Ja se, mikä on maailmasta, mikä on pimeydestä, se häipyy yhä kauemmaksi ja menettää yhä enemmän voimaansa. Ja se, mikä on Jumalasta, se jää jäljelle. Ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone täyttyi savulla. Niin minä sanoin, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet. Ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herran Sebaotin. Tämä on mielenkiintoinen havainto tässä, että Jesaja oli nimenomaan kutsuttu profeetaksi. Ja nyt hän tunnisti sen syntiongelman, että hän puhuu liian paljon lööperiä. Niin sanotusti. Hänellä on saastaiset huulet, hän puhuu sanoja, joita ei pitäisi puhua. Ja hän sai synnin tunnon siis. Pyhänkin osoitti tämän hänelle siinä, että hän voi voidella Jesajan profeetan tehtävän. Toisaalta Jesaja eli tässä vanhan liiton ajatuksessa, vanhan liiton ajatteluhan on, että ihminen, joka näkee Jumalan, kuolee. Siellä ei nähty sitä mahdollisuutta, että Jumala antaa anteeksi vielä. Se oli vanhan liiton maailma. Se oli vanhan liiton yleinen käsitys, että ihminen, joka näkee kuninkaan, se kuolee, tai Jumalan siis kuninkuudessaan, niin hän kuolee. Silloin lensi minun luokseni yksi serafeista, kädessään hehkuva kivi, jonka hän oli pihdeellä ottanut alttarilta. Ja kosketti sillä minun suuteni sanoen, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu. Jeesuksen kirkkauden tuli, kosketti. Amen. Jeesuksen kirkkauden tuli, kosketti, puhdisti. Roskat paloivat pyhänien tulessa. Amen. Ja tämä vapautti hänen elämänsä synti taakasta, synnin orjuudesta, vapautti hänen sisäisen ihmisensä Jumalan ilmestyksiin, vapautti hänet puhumaan Jumalan sanoja, profeetallisen sanoja Jumalan ilmoitusta. Ja minä kuulin Herran äänen sanovan, kenenkä minä lähetän, kuka menee meidän puolestamme. Minä sanoin, katso tässä, minä olen, lähetä minut. Ajatelkaa, mikä muutos. Vähän aikaisemmin Jesa on sellainen, että mä kuolen, ei musta ole mihinkään, mä oon niin kato, täys roska ja saasta. Sitten tulee alttarin tuli, yksi kosketus. Herra, lähetä minut. Kaikki on kunnossa. Kirkkaus tuli. Pimeys lähti. Uskomme pitää kokea tämä, kato. Tämän päivän uskomme pitää kokea kirkkauden tulen kosketus. Että he eivät rämmi kuoleman ja epäuskon suossa. Tappio suossa. Kirkkauden tulen kosketus. Kuinka minä haluan tällaisen kirkkauden tulen kosketuksen? Sano näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus, minä tarvitsen kirkkauden tulen kosketuksen. Minä tarvitsen kirkkauden tulen kosketuksen, koska minä rämmin suossa liikaa. Koska minä rämmin suossa liikaa. On liikaa epäuskoa, pelkoa, tappioita. On liikaa epäuskoa, pelkoa, tappioita. Jeesus, anna alttarin tulen kosketus. Jeesus, anna alttarin tulen kosketus. Kosketa minun sydäntäni, kosketa minun sydäntäni, kosketa minun korviani, kosketa minun korviani, kosketa minun suutani, kosketa minun suutani, kosketa minun ymmärrykseni alueita, kosketa minun ymmärrykseni alueita ja kirkasta läsnäolosi minussa, ja kirkasta läsnäolosi minussa ja vapauta minut siihen, minkä sinä olet kutsunut, siihen, minkä sinä olet kutsunut. Tank, kiitos Jeesus, aamen. Kiitos Jeesus, halleluja. Obrushuri. Herra, me kiitämme, näin tulee tapahtumaan. Koska tämä on Jumalan mielenmukainen anomus, minä uskon. Joo. Vaikeus ei auta mitään, mutta anomus auttaa. Kun ihmisen sielu pääsee Jumalan hengen yhteyteen, niin ihminen näkee kaiken niin kuin Jumala näkee. Hän on valmis Jumalaisen suunnitelmiin ja vaikutuksiin. Se on ilmestyksen hengen voiman vaikutus. Tämän vuoksi ihmisen sielu on siis vapautettava demonin orjuudesta. Sen lisäksi tietysti ihmisen ruumis on vapautettava sairauden valloista, koska Jumala tietää, ihminen tietää, että jos haluaa palvella tässä maailmassa, niin tarvitaan ruumin terveys.
Jumala tietää sen paremmin kuin me. Jumala haluaa parantaa meitä enemmän kuin me uskommekaan, enemmän kuin me osaamme sanoa. Mutta kun kato, on sokeudessa, peitteen alla, ei näe asioita oikein, ilmestyksen henki oli vielä valaistut, niin ihmiset etsii vastauksia väärään aikaan väärältä luukulta niin sanotusti. Eikä osata mennä Jumalan tietä siihen pelastuksen todellisuuteen, Jeesuksen kirkkauteen, jossa kaikki on. Tang. Ei tarvitse kuin alttarin tulen kosketus. Ja yksi kosketus. Nyt minä olen lunastettu. Ha. Kuinka moni on muuten lunastettu? Kuinka moni on tänään lunastettu? Aamen. Meidän tulee oppia ajattelemaan, että me olemme lunastetut siitä hetkestä alkaen, kun olemme uudesti syntyneet. Me olemme silloin lunastetut. Silloin Jeesuksen veri käsitteli meidän syntivelkamme, ongelmamme, syyllisyyden, trauman, rangaistus. Hän käsitteli silloin ja toi ilmi Jumalan ratkaisun, Jeesuksen vapautuksen, Jumalan yhteyteen pääsemisen. Oh. Kiitos Jeesus. Demoneista ja traumoista ja sieluvoimista vapaa ihminen pystyy elämään ilmestyksen hengen vaikutuksessa vaivattomasti ja helposti. Ja tämä on pelastuksen suunnitelma. Joo, Jeesus sanoi, jos se valo, joka teissä on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys. Ja peitteitä on niin monen tasoisia, mutta kun on olemassa yksi tuli, joka ratkaisee sen, se on Jeesuksen tuli. Silloin pimeys pakeni. Tämän tulen voima on olemassa, koska meitä varten tank Jeesuksen nimessä. Shorvo, kiitos Jeesusta, me saamme olla tank pyönnin tulen vaikutuksessa. Jumalan tulen ja kirkkauden siunaukset ilmestyvät meille. No nyt mä puhun vielä anteeksiantamuksen voimasta. Jotain keskeisiä pointteja. Nimittäin anteeksiantamus. Jeesuksen anteeksiantamus avaa kaiken Jumalan valtakunnassa, avaa kaiken, avaa tank kaiken, kaiken. Jeesuksen anteeksiantamus, joka tarkoittaa myöskin, että me annamme anteeksi ihmiselle ja annamme itsellemme anteeksi. Anteeksiantamuksen voima ei ole tunnepitoinen ratkaisu, vaan se on Jumalan auktoriteetti, määräys, käskyvalta, jolla hän siirtää rangaistuksen, pimeyden, kuoleman, demonisaation, kaiken kirouksen pois meidän elämästä. Siirtää ne pois. Se on tapahtunut uskon kautta, se on Jumalan uskossa tapahtunut silloin, kun ihminen otti Jeesuksen vastaan. Nyt on tärkeä käsittää, että Jumalan uskon maailma on hengen todellisuus, joka on meidän fyysistä tai meidän sielullista tai hengellistä käsitystä korkeampi. Jumalan hengen maailmassa hän on määrännyt jokaisen Jeesuksen uskovan pyhäksi ja nuhteettomaksi edessään. Jeesuksessa, Kristuksessa hän on määrännyt, se on ollut ennen kuin maailma luotiin, hän asetti tämän hengen lain jo. Tämä laki vaikuttaa siellä ja sen mukaan Jumala toimii, mutta kun ihmisen sielussa on semmoinen orporan trauma, että hän ei halua uskoa, ei Jumala niin hyvä ole, ei Jumala mua auta. Mun pitää itse täällä rämpiä, kun mä yritän täällä nyt kaikkeni. Kyllä mä kuulen, että täällä on rukoilla, kun on pyydet. Hän elää semmoisessa orpouden maailmassa, jossa tämä Jumalan yhteys ei ikään kuin ole avautunut, niin kaikki on vääristynyt. Mut on Jumalan yhteys pyhässä hengessä, ja se on anteeksiantamuksen kautta on mahdollisuus astua tähän maailmaan. Markus 11.25, Jeesus sanoo, mä oon tarkentanut tämän käännöksen nyt, ihan tarkoituksella, koska jotkut raamatun jakeet on semmoisia, että jos niitä lukee vain niin kuin samanmuotoisena samasta käännöksestä vuosikymmenestä toiseen, niin sä kuulet vain ne sanat, mutta se ilmestyksen voima, mitä niissä sanoissa on, saattaa hävitää sun järki, alkaa puhua vain haukeonkala, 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 haukeonkala. Tarvitaan tällaista niin kuin laajentamista. Kuuntele tämä, ja milloin tahansa te seisotte harjoittajan etsien yhteyttä Jumalaan. Proseuka mai, seisotte etsien yhteyttä Jumalaan. Siirtäkää pois Jumalasta pois erehtymiset, eli synnit. Siirtäkää pois toisten päältä. Älkää syyttäkö toisia, älkää kantako mitään toista vastaan. Jos teillä on mitä tahansa toista, ne vastaan. Siirtäkää tämä pyrkimys pois, että myös teidän isänne, joka on taivaissa, siirtäisi pois teidän rikkomuksenne. Tämä anteeksiantamuksen laki on niin kuin samanlainen kuin rakkauden laki.
Ihminen voi sanoa, että minä rakastan Jumalaa, mutta jos hän ei rakasta lähimmäistä, niin Raamattu osoittaa, että tässä on turhaa semmoinen uhoaminen. Kuinka minä voisin rakastaa Jumalaa, jos en voi rakastaa lähimmäistä, niin jos lähimmäisen hätä ei saa minussa myötätuntoa aikaan. Okei, mutta tämä samoin on anteeksi antamuksessa, että jos me omistamme itsellemme anteeksi antamuksen, meidän on annettava toisillemme anteeksi. Koska tiedätkö, Jumala on anteeksi antamuksen Jumala. Jumalassa ei ole semmoista luonteen ominaisuutta kuin velkominen tai katkeruus. Tai mikä tämmöinen syyttäminen. Jumalassa ei ole semmoista ominaisuutta. Se on syyttäjän virka. Ja jos me olemme kirkkaudessa, niin meissä hallitsee jumalainen luonto. Jumalainen luonto elää anteeksi antamuksessa. Jumalainen luonto elää puhtaudessa, pimeydestä vapautettuna. Okei. Siirtäkää pois Jumalasta pois erehtymiset. Jos teillä on jotakin, mitä tahansa, toista ne vastaan. Että myös teidän isänne, joka on taivaassa, siirtäisi pois teidän rikkomuksenne. Tämä on sitä varten, että syntyy jumalallinen yhteys, syntyy yhteys Jeesukseen ja isään, ja silloin me voimme anoa täydessä uskon varmuudessa. Silloin me pääsemme Pyhän Hengen ilmestykseen, ilmestyksen hengen maailmaan, Jumalan uskon maailmaan, Jumalan valtaan herrauteen, koska me olemme siinä ajattelussa, siinä uskossa, jossa Jeesus itse on, eli me panemme pimeyden vallat alamaiseksi ja Jeesus hallitsee, Jumalan anteeksiantamus hallitsee, Jeesuksen veren lunastus hallitsee, Pyhän Hengen tuli hallitsee, Jumalan suunnitelma hallitsee ja alkeisvoimat on pantu pois ja niiden houkutuksiin ei tartuta enää. Jos pelastettu ei anna anteeksi tai ylläpitää sielussaan katkeruuten, hän avaa portit kiduttajalle. Ja jos puhuin tämän, niin mä uskon näin, että tämä on niin kipeä asia, että Jeesus puhui tämän vertauksen kautta. Hän ei suoraan sanonut ihmiselle, että Jeesus tekee näin, vaan hän puhui tämän vertauksen palvelijasta, joka sai 10 000 leiviskää anteeksi, mutta joka ei antanut 100 denaaria anteeksi omalle palvelijalle, joka oli myös sitten hänelle velkaa. Tälle palvelijalle, joka oli saanut 10 000 leiviskää anteeksi. Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on verrattavissa. Hän puhuu vertauksen. Tämä on erittäin kipeä ja niin kuin syvä juttu, mutta tämä kertoo kaiken. Silloin hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, siirsin sinun päältäsi pois kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysit. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kansapalvelijasi, niin kuin minäkin sinua armahdin, kokea rakkauden äärimmäistä myötätuntoa. Nyt, jos minä en anna tälle palvelijalle anteeksi, hänen perheensä, lapsensa menehtyvät, näkevät nälkää, tulee koko elämä epäonnistuu, kaikki kaatuu. Siinä voi tuntea rakkauden myötätuntoa, ajatella, ei näin tarvitse tapahtua. Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vanginvartijan käsiin. Tämä vanginvartijan sana oikeasti on käännettävissä kiduttajan käsiin. Kiduttaja saa vallan uskovaan, joka ei anna anteeksi, ymmärrätkö? Kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Joutui tilaan, jossa lompakko on tyhjä ja silti pitäisi yrittää maksaa jotain. Mahdottomuus. Loppumaton kiusa. Näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Olen keskustellut paljon ihmisten kanssa sielunhoitotilanteessa ja olen nähnyt, kuinka ihmiset haluaa pinnallisesti antaa ihmiselle anteeksi. Ja julistetaan suullakin anteeksi antamusta, mutta sydän on koko ajan kitkerä ja katkera ja puhdistumaton tätä ihmistä kohtaan. Ja kyllä minä olen antanut anteeksi, mutta en koskaan halua nähdä enkä puhua sen kanssa näitä. Morkat on rakkaudessa, niin kuin Jumalan hengessä. On kysymys syvästä hengen työstä, että kaikki katkeruus, viha, anteeksiantamus, pimeys lähtee sielusta pois, koska jos ne on sielussa, ne avaa portin kiduttajalle. Sen kautta tulee uskovan elämän kidoksia, sairauksia, tappioita, epäonnistumista, masennusta, sielun traumaa tai sielun rasitusta, fyysistä rasitusta, taloudellista rasitusta, ihmissuuden rasitusta, kaikkea mahdollista. Määrätulainen suoja, anteeksiantamuksen suoja poistuu, ymmärrätkö?
se, että Jumalan, meillä on oikeus yöpyä korkeimman varjossa, hänen siipensä suojassa täydellisesti, ja se suoja on anteeksi antamuksen hallitsema suoja. Siellä ei ole kirousta, siellä ei ole kostoa, siellä ei ole vihaa, siellä ei ole katkeruutta, vaan siellä on kirkkaustank, ja se suoja on valtava suoja, se varjelee pahasta, aamen. Kuinka paljon on nyt tästä vakuuttunut? Sano näin, rakas Jeesus, rakas Jeesus, nyt minä tuomitsen, hylkään ja irti sanon. Nyt minä tuomitsen, hylkään ja irti sanon sisimmästäni kaiken katkeruuden ja vihan. Sisimmästäni kaiken katkeruuden ja vihan. Anteeksi antamattomuuden ja koston. Anteeksi antamattomuuden ja koston. Ja kaiken muun sydämen pimeyden. Ja kaiken muun sydämen pimeyden. Ja minä valitsen antaa anteeksi. Minä valitsen antaa anteeksi. Annan jokaiselle ihmiselle anteeksi. Annan jokaiselle ihmiselle anteeksi, joka on koskettanut elämääni. Joka on koskettanut elämääni. Ja jota kohtaan minulla voi olla jotain kielteistä. Jota kohtaan minulla voi olla jotain kielteistä. Annan jokaiselle anteeksi. Annan jokaiselle anteeksi. Vapautan heidät velasta. Vapautan heidät velasta. Vapautan sinun käsisi. Vapautan sinun käsisi. Ja annan itselleni anteeksi. Annan itselleni anteeksi. Vapautan itseni. Vapautan itseni. Heitän omat kuormani sinun päällesi. Heitän omat kuormani sinun päällesi. Ja kun minä annan anteeksi lähimmäiselleni, kun minä annan anteeksi lähimmäiselleni, minulla on oikeus kirkkauteen. Tangha! Minulla on oikeus kirkkauteen. Jumalan suojaan. Jumalan suojaan. Menestyksen siunaukseen. Menestyksen siunaukseen. Ilmestyksen hengen maailmaan. Ilmestyksen hengen maailmaan. Jumalan uskon maailmaan. Jumalan uskon maailmaan. Pyhäniin tulee ne voimaan. Pyhäniin tulee ne voimaan. Jeesuksen nimessä. Tang. Jeesuksen nimessä. Amen. Tang. Tang. Herran pyydän, että sinun voima. Tang. Kirkkaan sinun voima. Käsittelee jokaisen sydämessä. Kaikki tämän alue nyt, missä on voinut olla mitä tahansa katkeruutta. Anteeksi antamattomuutta ja ennen kaikkea koskien omia vanhempia, isovanhempia, perheympäristöä, koska sieltä lähtee syvimmät traumat. Puutteellinen isyys, äitiys. On tärkeää tiedostaa, että omat vanhemmat ovat olleet omien traumansa vankeja. Jumalan järjestys on se, että ihmiselle julistetaan vapautus Jeesuksessa Kristuksessa. Käydään oikeudenkäynti, ihminen vapautetaan demonien vallasta, mutta demonit tuomitaan ja niiden teot tuomitaan ja ne aitaan ulos. Tang. Ja se on Jumalan oikeuden käynti Jeesuksen veren kautta. Ja kun tämä tapahtuu, niin silloin ihminen vapautuu. Ja tämä katkeruuden voima esimerkiksi se on sillä tavalla erikoinen, että se sitoo molemmat, joita se koskee. Katkeruudella ihminen voi sitoa sellaisen ihmisen, joka muuten olisi vapaa ja olisi tavallaan ulkonakin sen ihmisen elämästä jopa. Mutta se katkeruuden sidos sen takia kataa sille kuorman, joka on katkera, ja hän tulee itse kokemaan suuremman kuorman siitä. Ja voimme olla nyt vapaa. Uskon nyt Jeesuksen, anteeksi antamus, uskon vapautus katkeruudesta, vihasta, vääryydestä, kaiken juonesta. Ole anteeksi annettu, ole siunattu, tang Jeesuksen nimessä. Sen saat elää täydessä anteeksi antamuksessa. Olla puhdistettu, ja silloin sinun usko nousee, sinun usko voi hallita, silloin pyhänkin voi toimia, ja sinä täytät Jumalan rakkauden lain, sinä rakastat lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, annat anteeksi lähimmäisellesi niin kuin itsellesi. Ja kun ihminen sisin on vapautunut katkeruudesta, niin kun hän on oikeasti syvimmiltään parantunut särkyneestä sydämestä, vapautunut katkeruudesta, hän ei loukkaannut enää koskaan mihinkään. Hän ei tarvitse koskaan kiihtyä ja hiiltyä mistään enää. Koska hän on ehyt isän rakkaudessa, kato, hän on Jumalan turvassa, korkeimman siipien suojassa, on sydämessä, sydämessään on rauha ja kirkkaus, aamen. Shervo. Ja tämä anteeksi antamus on siis uskoa Jumalan kaikki valtiuteen, että hän Jumala siirtää pimeyden pois. Anteeksi antamuksessa eläminen on tahdon valinta ihmiselle, mutta se on myöskin uskoa siihen, että kun sinä asetut anteeksi antamukseen, niin sinä pääset korkeimman suojaan ja sinä pääset Jumalan auktoriteetin suojaan. Ja silloin Jumalan voima tulee työskentelemään sun hyväksi ja Jumalan voima on sun kanssa. Ja sinä voit käyttää auktoriteettia demonivoimia vastaan. Sä voit sanoa jokaiselle pimeyden vallalle, että nyt väistyy. Ja ne lähtee tank. Koska sinussa silloin ei ole mitään, mitä he halusivat. Syyttäjän, ei ole syyttäjän kato
sopimusta enää olemassa. Hienoa. Kiitos Jeesus. Tämä on valtava tämä anteeksiantamuksen voima. Ja anteeksiantamuksen kautta siis syntyy Pyhän Hengen temppeli, jossa kirkkaus asuu. Se, mikä on Jumalan päämäärä, syntyy kirkkauden hallitsema temppeli. Paavali sanoo, ettekö tiedä, että teidän ruumiinakin on Pyhän Hengen temppeli, jonka olette saaneet Jumalalta, ettekä ole itsenne omat. Syntyy Pyhän Hengen temppeli, jonka Jumala haluaa tulla ilmi tässä maailmassa. Ja kun syntyy Pyhän Hengen temppeli tähän maailmaan, niin silloin kato, ilmestyy Jumalan valtaherraus maailmaan. Näiden temppeleiden kautta, jossa vallitsee Jeesuksen Kristuksen hallintovalta. Tang, pimeyden voimin ylitse, tang. Silloin sairaat paranevat, demonit pakenevat, Jumalan siunaus, mielisuus ilmestyy, ja menestys tulee ihmisten elämään, kansakunnat tervehtyvät, ja kaikki tervehtyy. Tämä Jumalan anteeksiantamuksessa eläminen on äärimmäistä hengellisen auktoriteetin käyttöä. Kun sinä annat anteeksi ihmisessä, lähimmässä kaiken, niin silloin sinä julistat kaikki tämä, mitä vihollinen on saanut hänessä häiriötä, aikaa, rasittavaa vaikutusta ja muuta, onkin mitätöity. Tang! Ja se joutuu lähtemään. Ja silloin sinä voit julistaa tälle lähimmäiselle vapauden Jeesuksen nimessä. Sinä käytät äärimmäistä hengellistä auktoriteettia, koska olet jumalallisessa ajattelussa, anteeksiantamuksen ajattelussa, joka on isän ajattelua, joka on Jeesuksen ajattelua, joka on taivaan ajattelua. Sinulla on silloin auktoriteetti torjua kaikki sieluusi pyrkivä syyttäjä, varkaan tuhoja, valehtelijan, pettäjän yritykset suojassa. Ja sinä voit vapauttaa muita. Amen. No nyt vielä tämä, että anteeksiantamus johtaa Jumalan uskoon. Amen. Se on välttämätöntä, että voidaan elää Jumalan uskossa ja Jumalan ilmestyksen hengen vaikutuksessa. Markus 11.22. Jeesus vastaa ja sanoi heille, pitäkää Jumalan usko. Totisesti minä sanon teille, jos kuka tahansa sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä tule esittämään vastaväitettä, eriävää mielipidettä mielensä sisimmässä. Epäilys on, kato, vastaväite, se ei ole mikään hieno, semmoinen, kato, viisauden kysymys, että olisiko. Se on synkkä epäuskon vastaväite Jumalan auktoriteettia vastaan. Se on kapina Jumalan auktoriteettia vastaan. Koska usko on Jumalan auktoriteettia. Sitä vastaan demonit taistelee, uskon ei saisi nousta ihmisessä. Okay. Mutta kun tämä tapahtuu, että ei tule esittämään vastaväitettä, eriävää mielipidettä mielensä sisimmässä, missään hetkessä, mikään alitajunnankaan vaikutus, minä en usko tuota, ei nouse enää, vaan yhtyy Jumalan lakiin, niin silloin tapahtuu tämä. Hän tulee uskomaan sen tapahtuvaksi, minkä hän tulee sanomaan. Amen. Ja niin se tulee hänelle olemaan, koska kaikki tämä tapahtuu ilmestyksen hengen vaikutuksessa yhdessä hetkessä. Jumalan valtistuminen edessä. Samassa hetkessä, kun sinä olet Jumalan läsnäolossa, sinä saat ilmestyksen hengessä johdatuksen, miten sinä anot. Jumala näyttää, mitä on vapautettu. Sinä henkesi, sielusi, anoo tämän, omistaa tämän. Henkesi todistaa, pyhän ilmestyshenki todistaa, tämä on vapautettu. Ja sinä julistat, ja se on sillä hetkellä sun silmien edessä näkyvässä maailmassa julistettu todeksi, ja se tapahtuu. Kiitos. Tämä on Jumalan uskon maailma. Ja se on koko ajan anteeksiantamuksen sisällä. Sitten Jeesus sanoo, sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoillen, siis Jumalan yhteyttä harjoittain, tämä sana rukous pitäisi puhdistaa, se on sekava käsi. Kaikki mitä te Jumalan yhteyttä harjoittain, Jumalaa etsien harjoitatte tai anotte, uskokaa vastaanottaneen. Niin se tulee teillä olemaan. Ja ilmestyksen hengen voiman tarkoitus on, että meihin syntyy usko silloin kun me anomme. Ja meidän tulisi päästä siihen, että me anomme hänen tahtonsa mukaan. Ja kun me anomme hänen tahtonsa mukaan, niin ilmestyksen hengen vahvistaa, meillä on tämä. Ja ilmestyksen henki pystyy näyttämään meille joka hetkessä, miten meidän tulee anoa Jumalan tahdon mukaan. Tämä tie on avattu, kato. Ei ole enää puutetta rukousvastauksesta. Ei ole umpikujaa. On ilmestyksen hengen voimassa, hän ilmestyksenkin näyttää, miten tässä tilanteessa avataan tämä umpikujalta näyttävä tilanne Jumalan ratkaisevalla viisaudella ja uskolla ja suunnitelmalla. Aamen, tang. Ja sitten jos jatkaa tämän, että ja milloin tahansa te seisotte etsien yhteyttä Jumalan kanssa, siirtäkää pois Jumalasta, pois erehtymiset,
jos teillä on jotain mitä tahansa toista vastaan, että myös teidän isänne, joka on taivaassa, siirtäisi pois teidän rikkomuksenne. Amen. Se on kytketty anteeksi antamukseen, tämä Jumalan usko. Ja tämä meidän siunaus nyt. Korostan vielä, mä julistan vieläkin, että kuuntele tämä Jumalan rakkauden kautta vaikuttava Jumalan usko ja ilmestyksen hengen voima Jeesuksen nimessä on suurin ja täydellinen voima kaikkea pimeyttä, kuolemaa, tuhoa, sairauksia ja vääryyttä olpoutta vastaan. Tämä voima on suurin. Se riittää. Tämän. Amen. Se tarkoittaa vanhan ihmisen kuolettamista. Rukoillaan vielä tämän vanhan ihmisen kuolettamista. Kuinka moni on oikeasti vakuuttunut? Se vanha ihminen on ongelmatapaus. Se on ongelma jätettä. Se pitää viedä ongelmajätä laitokselle. Että uusi luomus, se on siunaus. Se on kirkkautta. Noustaan ylös ja julistetaan tämän.